Speksi on interaktiivista opiskelijateatteria, jossa yhdistyvät käsikirjoitettu näytelmä ja improvisointi. Katsojat pystyvät vaikuttamaan näytelmän kulkuun huutamalla Omstart, jonka jälkeen näyttelijät pystyvät improvisoimaan edellisen kohtauksen jollakin uudella tavalla. Speksiin liittyy olennaisena osana myös musikaalimaisia piirteitä, kuten tanssijat ja live-bändi, jotka ovat iso osa näytelmää. Kun mukaan heitetään vielä koko työryhmän osaamisen ja luomisen into, syntyy huikaiseva musikaalispektaakkeli. Lähdetäänpä katsomaan, mitä Lapin yliopiston ylioppilaskunnan Speksi eli Lyy-Speksi tänä vuonna alkaa rakentumaankaan ja mihin suuntaan Speksissä mennään. Ohjaajan työnkuvaan kuuluu aika paljon, eli on niin yksi avainhenkilöitä aina kaikissa produktioissa. Tietenkin ihan perusasiana on se, että ohjaa sen teatteriesityksen osuudet siitä, järjestää niin treenit näyttelijöille ja sitten kun tullaan tänne niin esityspaikalle, niin sitten pitää olla se roskan heiluttaja, joka laittaa nämä palaset yhteen. Eli ohjaajalla on myös tämmöinen niin taiteellinen vastuu. Ja tuottajan kanssa on niin tiivistä yhteistyötä, eli pitää miettiä niin sitä näytelmää monennäköiseltä kannalta, mutta painottuu ehkä sinne niin taiteelliselle puolelle. No, pitää ehdottomasti kyetä näkemään asioita kokonaisuuksina, mutta rakastaa sitten myös niitä yksityiskohtia. Eli pitää niin kuin jaksaa miettiä todella monelta kantilta sitä esitystä, ei pelkästään siitä, että mitä ne näyttelijät nimenomaan tekee tai miten Omstartit sujuu, vaan sitten pitää osata myös vastata kysymyksiin tekniikalta ja lavastajalta ja ihan kaikilta. Mutta se ei niin kuin riitä vain, että tietää vähän sen, että sinne päin, vaan pitää myös sitten osata niin kuin nähdä se kokonaisuus yksityiskohtien kautta, että tämäkin vaikuttaa kaikkeen, esimerkiksi se, että millainen Facebook-mainos tehdään tai muuta. Ja pitkää pinnaa vaatii. Tämä ei ole niin kuin mikään spurtti, vaan tämä maraton, että tässä pitää jaksaa tehdä kauan töitä. Ja silmäpusseista voi laskea myös, että vähän uhrautumistahtoa, eli pitää laittaa itsensä likoon ja sitten myös sitten hyväksyä se, että kun esitys menee hyvin, niin sitten kiitoksen saa ne, jotka ovat näkyvillä ja ohjaaja ehkä muistetaan, mutta jos kaikki menee päin helvettiä, niin ohjaaja varmasti se haukuttaa. No ehdottomasti minä tykkään tästä yhteisöllisyydestä, eli tähän muodostuu aina tämän produktion ympärille semmoinen speksiperhe, ja se varsinkin tässä esityskaudella sitten niin kuin hitsaantuu yhteen. Se on ehdottomasti kaikkein parasta. Tämä on tosi luova, erilainen projekti, joka tarjoaa tosi erinäköisille tekijöille mahdollisuuden lähteä tekemään teatteria. Ja tässä on niin kuin aika matala kynnys kuitenkin lähteä matkaan, että vaikka on vaativa juttu, mutta sitä tehdään yhdessä ja on lupa epäonnistua ja mokata, niin silloin on mukava lähteä myös semmoisilla, joilla ei ole aiempaa kokemusta. No varmaan myös sitten toisaalta se, että on niin monta osa-aluetta. Niin se, että saadaan ne kaikki toimimaan sitten yhtenä kokonaisuutena, niin se on kyllä niin melkoista vääntämistä. Että vääjäämättä pitää bändin harjoitella erikseen, valoja ei voi suunnitella vasta paikan päällä, tanssijat tekee koreografiat erikseen, ja sitten kun tullaan tänne esityspaikalle, niin sitten ne pitäisikin saada kaikki toimimaan yhdessä, niin se on niin ehkä se kaikkein haastavin. Totta kai se, että kun me tehdään tuota harrastajaporukalla ihan niin vapaaehtoisesti, niin se, että aikataulut ei aina natsaa, niin sitten se taas korostuu se, että tämä on maraton eikä niin kuin pikajuoksu, niin pitää varata aikaa ja kärsivällisyyttä sille koko produktiolle, että ehtii sitä sitten toteuttaa, ettei jää viime tinkaan. On se niinku video? Ja meikä stillisen. Joo, naamaro.
Minä olen Spexissä lavalla näyttelijänä, eli näyttelyhommi. Mun mielestä näyttelijöiltä vaaditaan semmoista hyvin terävää tilannetajua ja nopeita hoksottimia ja hyvää lavakuntoa. Spexissä on parasta sen koko ilmapiiri ja työryhmään tutustuminen ja itsensä likoon laittaminen. No sen uutuus, tää on mulle ekaa kertaa mukana, niin koko Spexi on mulle aika haastava. Porkala, tuutteko mä nyt Ei ihan surkeita kai. Kyrpän on porkalaana. No niin, alkaa nyt Soni. Rauhoitus. Lummi. Akka. Lummi. Akka. Kalja. Pullo. Kalja. Pullo. Sukka. Mä toimin bändivastaavana tänä vuonna Spexissä ja sitten soitan tietenkin kitaraa myös. Tai tietenkin soitan kitaraa ja tähän bändivastaava tehtävään on kuulunut muun muassa sointulappujen tekeminen bändille ja biisien valinta yhdessä ohjaajien kanssa. Osa-alueen tekijöiltä vaaditaan tietenkin rohkeutta heittäytyä tähän Spexi-hommaan ja sitten hiukan soittotaitoa myös. Ja no, kärsivällisyyttä ja hyvää ryhmähenkeä. Spexissä parasta on soittaminen ja kavereiden kanssa hengailu. Haastavinta on saada homma toimimaan. No, koreografioiden tekeminen tanssijoille ja myös näyttelijöille, jos heillä on jotakin tanssillisia kohtauksia. Jonkinmoista rytmitajua olisi hyvä tietenkin olla. Ei tarvitse olla mikään ammattitanssia. Sille, että on innostusta tulla mukaan tekemään tämmöistä hommaa. No, uusien ihmisten tapaaminen. Ja sitten, kun tää on tämmönen hirveä palapeli, niin sitten kun näkee, kun siitä tulee semmonen kokonaisuus. No, toisaalta just se, kun on niin palapeli, että on bändi, tanssijat, näyttelijät, kaikki muu siinä ympärillä, että ne pitää saada soviteltua. No, minun työkuvaan kuuluu äänien ja valojen huolehtiminen speksiin ja sillä tavalla, että ne toimii mahdollisimman täydellisesti. Niin hyvin kuin vaan opiskelijaporukalla saadaan tehtyä. No, tekniikka vastaavalla pitäisi ehkä olla joku lähtökohtainen käsitys, semmoinen niin kuin ensikäden tieto siitä, että miten esimerkiksi valoja voisi teatteriesitykseen tehdä, tai sitten vaikka, että miten ehkä mikseri tai mikki toimii. Että jollakin tapaa se jo heti alkujaan tietää, että mitä se on vähän niin kuin tekemässä. Parasta on ehkä työryhmä. On mahtavaa olla niin kuin uusien ihmisten kanssa ja varsinkin Spexissä on aika paljon myös vanhoja ihmisiä, joiden kanssa on mukava niin kuin tehdä sitä. Sitten tietenkin se, että saa sillä omalla tekniikkaporukalla tehdä se oman niin kuin justiinsa sellaisen show, kun haluaa niin kuin itsenäisesti työskennellä. Se on aika... No, toistaiseksi aikataulut on ollut ehkä kaikkein kovin. Että ei välttämättä aikaa tehdä just sellaista, mitä niinku itse haluaa, ja käyttää sitä aikaa niin laajasti. Sami juo liikaa. Kato, sitä lähti tuollainen liike heti tämmönen. Tää on mahtavaa biisi. Hei, minä en sanonut mitään, se oli tuo, joka sanoi Sami. Työnkuvaan kuuluu lavastus ja tarpeisto ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että miten se nyt piivistäisi järkevästi, että saadaan semmoinen kiva tausta siihen, joka toimii kokonaisuutena ja että se tukee sitä koko esitystä yksinkertaisuudessaan. Sitkeyttä ja
vähän joustavuutta ja sellaista, ja se, että osataan katsoa sitä kokonaisuutta, niin se on ehkä semmoinen ehkä tärkein. Spexissä on parasta, että pystyy tälleen toteuttaa omia semmoisia pieniä luovia haluja ja semmoisia kokeilla silleen, että tää on hyvä semmoinen kokeilualusta. No, aikataulu. Se ehkä on, joo. No mun pitää katsoa, että näyttelijät ja kaikki lavalla olijat näyttää järkeviltä lavalla. Ja lähinnä ohjaajan pyyntöä ja näkemystä toteutetaan, että mitä hän haluaa ja sitten tehdä se. No, tietty jonkinlaista näkemystä, että osaa vähän yhdistellä, että ei näytä ihan Frankensteinin hirviöltä. Ja on ihan hyvä osata ommella, ihan perusjuttuja, että nyt kyllä aika pitkälti mennään kirpparilöydöillä, että ei ole sillä tarvinnut tehdä mitään uutta, mutta se, että on jonkinlainen tatsi vaatteisiin ja kankaaseen ja se, että tietää, että mikä on turvallista laittaa ihmisten päälle, tai ei voi laittaa 5 metristä laahusta, koska joku kuolee siihen Omstartissa. No ainakin se, että näkee eri tavallaan taiteiden alojen tekijöiden heittäytyvän ihan eri lailla kuin tavallaan normaalissa teatteriprokiksessa. Että kun on niin kuin improvisaatioteatteri, mutta sitten siinä on kuitenkin selkeä niin kuin pohjakäsikirjoitus ja sitten on musiikit ja tanssit ja kaikki, niin se on siistiä nähdä, miten jotenkin jokainen heittää itsensä likoon ihan eri tavalla. No, työryhmä on aika iso, vaikka meillä onkin niin kuin pienin speksi kai, mitä Suomessa tällä hetkellä on, mutta kuitenkin on meitäkin 40 noin työryhmässä, niin se, että saa ihan aikataulut ja muut silleen sitoutettua yhteen, että ihmiset pääsee kaikki paikalle, niin se varmaan. No mun työkuvaan kuuluu vaikka sun mitä aikataulutusta, markkinointia, budjetointia, kaikkea toimistopaperiasiaa. Se on sellainen lista, että vaikea kerralla kertoa. Stressinsietokykyä ja sit pitää nyt olla jonkun verran tarkka asioista, että ei voi tehdä vaan silleen puolivillasella. Ja ehkä jonkun verran vastuuntunnollisuuttakin. Ihmiset ihan ehdottomasti ei tarvitse miettiä. Haastavinta on saada aikaa, varsinkin jos opiskelee tai on töissä. Se on haastavinta. Karpala lonkero. Mukavaa. Best. Fantastinen. Semmonen hyvällä tavalla tyhmä. Hysteerinen. Improvisoidaan. Ybermahtava. Yhteen kirjoitettuna. Epäilyttävä matkalaukku. Mutta kysymykseni lienee. Niin. Mitä sinulla on tuossa laukussa? Ei minulla ole laukkua! Sinä näet harhoja. Joku sanoo pommi. Pommi! Pommi! Mitä? Mitä? Täällä mitään on. Tilaisuuksissa. Omstart hautajaiset. Olemme saapuneet muistamaan tätä Jani Petteriä, joka poistui yllättäen keskuudestamme. Sukapannassa on yleensä rauhaa. Herra Jumala, sehän onkin vielä hengissä! Walking Dead.
mihinkään. Monster Romance. Jos lähdemme. Lähdemme yhdessä palaamaan. Minne? Ranvonenässä. Matkalla. Tuo. Pitikö mennä juomaan? Mennään nyt hakemaan ne toiset. Onsta Batman? Omstart perussuomalaisten puoluekokous. Me emme voi sallia tämmöisiä maahanmuuttajalapsia meidän maahan. Ne pilaavat meidän pois! Tieto on kaiken perusta. Minä rakastan tietoa! Lopeta! Lopeta! Mitä sinä tarkoitat? Omstart, älä lopeta. Vai että käräkkäpä. Omstart raivolla! Vittaa! No niin, anna tulla vaan. Kuka tämän siinä? Niin. Nyt kun tiedät, miten speksi rakentuu, niin lähde rohkeasti mukaan. Lyyspeksi etsii aina innokkaita tekijöitä joukkoonsa. Jos jokin aiemmista tehtävistä kiinnostaa tai haluat tehdä speksissä jotain aivan muuta, niin tule seuraavan speksin casting-tilaisuuteen. Jos sinulla ei taas ole aikaa tehdä teatteria, niin saavu viettämään speksin seurassa unohtumaton ilta. Lisää tietoa löytyy osoitteesta lyyspeksi.com. Minä olen Risto Ukkonen. Tämä oli Lyyspeksi 2016. Pysykää speksikkäinä.